Arvon vieraat, minulla on ilo toivottaa teidät tervetulleiksi tehtaaseen. Ai kuka olet? No. Willy Wonka, kaikki hänelle taakuttaa. Niin aito, fiksu, nerokas, siis voiko olla moista? Ja kaunis on myös luonteeltaan, mutta varmaan olet toista. Olet toista, ole ei, ole ei, ole ei. Willy Wonka, lansus kohtaa nenäsleessä on Willy Wonka, Willy Wonka. Eroampi aivan verran, sekä taipoi että kaiken ties. Vapahtaa minkan suklaamies Willy Wonka tässä. Eikö se ollut mahtavaa? Vähän mietitytti, että onks keskivaihe tylsä, mut sit tuli tuo finaali. Wow!